No niin, tästä se viikon loppu pörähtää käyntiin. Ottakaa se hetki, meikäläinen tulee Ninjoneen just. Menee hetki, pitää ottaa kaffetta. Pääsen kaffetta, että jaksaa iltaa viettää. Että jaksaa iltaa viettää, ettei sitten ihan tule väsy kesken illan. Se on se pahin, se väsy, kun se väsy iskee illan, niin se on pahin, kun se iskee se väsy sitten kesken hyvän tai semmoisen illan, niin jos sä ajattelit, että sä voisit vähän valvoa pitempään, niin sitten se väsy tulee kesken. Se on paha, kun se väsy iskee kesken, että sä ajattelit, että sä jotain vietät vähän pitemmän illan, niin sitten kun se väsy iskee, niin sille ei voi mitään, että sitten se tulee, niin se kaataa isommankin karhun sitten. Kun väsy iskee ja sille ei vaan voi mitään. Kun se lähtee viemään sitten. Sitten lukahdetaan, kun sauna lyhtyy sen jälkeen, mutta ei nyt siitä väsymyksistä sen enempää. Joo, mä otan tästä kahvia ja nyt testaillaan sitten tällaista jogurttia. ABC-jogurttia, en ole vielä syönyt tätä. Katsotaan, minkälaista tämä jogurtti on. Onko nämä jogurtit syötävissä, tällaiset jogurtit? En ole aikaisemmin syönyt tällaista. Pirkan tällaista jogurttia en ole aikaisemmin syönyt. Ei ole hajuakaan tästä jogurtista, että onko tämä suussa sulavaa vai onko tämä ihan täyttä paskaa? Tai ihan, onko tämä huono jogurtti? Ei nyt saa. Sanotaan, että huono jogurtti nyt. Sanonnat sikseen ja lähdetään sitten maistelemaan pähkinäjogurttia. Tän näköistä jogurttia. Koostumus on aika hyvä. Jumaliste. Tähän vie kielen melkein mennessään. Alkupurassu ainakin on semmonen tosi pähkinämäinen. ABC-jogurtti. Rukiinen pähkinä. Rukiinen. Oi, oi, oi. Kyllä voin sanoa, että täällä on vielä sattumia joukossa, pähkinänpalojen joukossa. Oikein narskuu hampaansa pähkinät, kun saa hampaita pähkinää, niin tulee niin. Et siellä on pähkinä. Ihan ässä. Kyllä Pirkka nyt on 5/5. Kyllä tuun toisenkin kerran ostamaan tätä jogurttia ilman kautsi. Tuun ostamaan kyllä. Kyllä. Nyt meikäläinen löysi jogurtin perkulle. Nyt on kyllä semmoinen jogurtti, että suosittelen kaikille. Pirkka. Rukiinen pähkinä. Ai ai, nyt suosittelee. Meikäläinen suosittelee 5/5. Ehdottomasti. Kyllä. Nyt voin sanoa, että nyt on semmoinen jogurtti. On meikäläisen maku. Tästä ei jogurtit voi enää, tästä ei paljon jogurtti parane. Tän kanssa kävis myslikki, tai noi melkein myslit tai tämmöset systeemit, niin ne olis hyviä kans. Kyllä. Kävin vähän tota CSGOta testaa. Ihan hyvin se toimii. Vetelin vähän pottien kanssa vähän tätä CSGO-kenttää tuossa äsken. Ja hyvin se ihan hyvin lähti päälle, ei ollut mitään vikaa. Ja tämmöstä. Mites viikonloppu muuten teillä on lähtenyt sinulla viikonloppu käyntiin? Meikäläs on lähtenyt ihan hyvin on. Viikonloppu lähtenyt ihan somasti käyntiin, että
Joo, ja tossa alustavasti katsotaan nyt sitten, jos mä saan nyt huomenna jossakin vaiheessa katsottua luistimet läpi, että minkälaisessa kunnossa ne on, että mahtuu sen jalkoihin. Sitten mulla lätkämällä pitää katsoa kuntoa, missä kunnossa se on. Niin tota, pääsis luisteleen, kun on nyt jäätä. Saatais videoa, kun käydään VT:n kanssa vähän luistelemassa. Niin saatais hyvä video siihen aikaiseksi. Niin. Sitten pitää ottaa tää kolmijalkamessiin. Laitetaan vaan kamera kuvaamaan sinnekin lumenpenkalle ja ei muuta kuin luistelee sitten. Niin saatais hyvää luisteluvideoonkin. Täytyy koittaa. Nyt miten ne on ne, mitä luistimien kanssa on ja mikä meikäläisen luistelutaito on, kun on moneen vuoteen käynyt luistelista. Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi luistellut. Olisikohan sitä yli 5 vuotta? Vai 10? Yhtään en muista, mutta siitä on pitkä aika. On sit, kyllä mä voisin veikata, että kyllä se yli 5 vuotta voi olla helposti, että en ole käynyt. Kyllä. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää. Mä laitan jogurtia ja kahvia ja näillä mennään eteenpäin. Joko sinä olet käynyt lätkimässä kiekkoa? Ootko saanut pelit pystyyn jo? Ulkopelit pystyyn jo? Onko tarpeeksi väkeä saada pelit pystyyn? Näin. Mutta ei siitä sen enempää, mutta mä käyn vetellä jogurtit naamariin ja alkaa rauhoittua tähän viikonloppuun. Ja sit mun piti sanoa vielä tästä perjantaista, että mä kävin hammaslääkärissä istumassa puoli tuntia siellä odotustilassa. Kysyin, että onko aikaa, kun mä sain siitä koneesta. Kelakortilla saa koneesta vuorolapun, millä sut kutsutaan sisään. Sitten siinä on se numero ja mikä huone se on, niin aika. Niin mä puoli tuntia venasin. Sitten mä kysyin, niin sit mulle sanottiin, että joo, että se on peruttu, se meikäläisen oli peruttu se aika, yritetty laittaa mulle viesti, että aika on peruttu. Niillä taisi olla meikäläisen varmaan väärä kännykkänumero, kun ei ole meikäläiselle viestiä tullut, että hammaslääkärin aika on peruttu. Mutta maanantain aika sitten pitää näillä näkymin kutinsa 8.30, eli 8:30 aika sinne ja voi olla, että tulee sitten hammaskiven poistoon uusi aika, kun nyt sitä aikaa ei tullut nytten. Siitä tulee varmaan uusi aika sitten. Vai uusi aika tulee sitten nyt. Varmaan maanantaina saan uuden ajan sitten, kun se ei nyt sitten onnistunut sitten. Tämä systeemi, niin tämmönen tapaus. Näin, mutta ei mulla sen ihmeempää ollut tähän viikonloppuun, tähän perjantaille, niin ei muuta kuin tsemppiä perjantaille. Tsemppiä viikonloppuun ja tähän viikonloppuun tälle perjantaille. Tämä on nyt 2018 toinen perjantai. Toinen viikonloppu perjantai on tämä. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin katsellaan ja näkyillään taas ja
tällaista, niin kyllä ne meikäläisen hampaatkin tulee jossain vaiheessa kuntoon, että saadaan, ei siellä ole muuta kuin hammaskiven poisto ja yksi vanha paikka, pitää sillä lailla uusia, vanha reikä uusitaan sillä, että vanha paikka pois ja uusi tilalle, niin kuin hammas paikataan uudestaan. Semmoinen tapaus, ei tässä muuta kuin mukavaa perjantai ja viikonlopun iltaa teille kaikille. Ei muuta kuin tsemppiä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.